Jasna, mitä tapahtuu nyt? Me ollaan lähdössä Dimitri ja Carmenin kanssa vähän haastattelemaan ihmisiä romanikulttuurista. Mennään! No, en mä kyllä ihan kauheesti. Mäkään, niin pakko myöntää, että en mäkään silleen kovin paljon tiedä. Loppujen lopuksi mä en paljonkaan tiedä. Mä en itse asiassa tiedä kauheemmin. Romanikulttuuri on aika vanha kulttuuri ja siisteys on tosi tärkeää ainakin ja vanhempien ihmisten arvostaminen. Ja sitten just on tietyt pukeutumissäännöt. Ja en mä hirveästi muuta ehkä sit tiedäkään. Sen mä tiedän, että kerrostaloissa, että jos on iäkkäämpi tai vanhempaa henkilö, ei voi asua niin kuin alapuolella kuin nuoremmat. Ja jotain hämärästi vessaankin liittyen. 40-luvulta asti. 1800-luvulta asti. En mä tiedä. En tarkkaan tiedä, mutta onhan niitä ollut aika kauan. He ovat olleet aika kauan täällä. Kyllä minun käsittääkseni niin kun puhutaan ihan useita kuitenkin vuosikymmeniä ja sitten niin kun vuosisatojakin, mutta en ole kauhean perehtynyt asiaan. Suomessa. Apua, en kyllä saa yhtään sanoa. Hyvin kauan varmasti. Mä jotenkin musta, että ei ehkä ihan kauhean kauan. Tai sitten tosi kauan. Mä sanon 700 vuotta. Mä oon aika samoissa lukemissa. Painaa. 10 kiloa. En mä tiedä, jotain 15-20. No, aika painavan näköisiä kyllä. Todella painavan näköisiä. Varmaan paljon helmiä ja noita koristeja. Paljon mä veikkaan. Nyt on kyllä hyvä kysymys. Varmaan... Mikä voisi olla oikeesti? Herranen aika. Onko se niinku jostain niinku, olisiko joku 1 kilo tai 5 kiloa? Ihan vaan lonkalta heittäen. Varmaan paljon. En mä tiedä. Jotain silleen niinku joku 50 kiloa. Ei ehkä ihan 10 kiloa. Niin. Ehkä silleen 5. Niin.